Hello guys, here is Candy Stocks LPS, and here comes the demo video on my channel. There will be a series of short films, videos, and maybe weekend of music videos. Ja tämä vielä suomeksi. Eli heippa kaikki tyypit, täällä on Candy Stocks LPS. Ja tässä tulee esittelyvideo minun kanavaltani. Eli minun kanavalla tulee olemaan sarjoja. Niin kuin sarjoja ihan niin sit niin kuin normaali sellaisia videoita. Sitten ehkä viikonloppumusiikkivideoita. Elikkäs tällaista sitten nykyään on täällä minun kanavallani. Minulla oli ennen toinen kanava, mutta sitä ei seurannut melkein kukaan. Ja enkä kerro mikä sen kanavan nimi on. No, toivottavasti tätä tulette seuraamaan paljon ja tilaamaan. Ja supatkaa, of course. Bye bye!